Morjesta! Topatsi tässä. Tässä on my new television. Ei nyt zoomata liikaa. Mutta siitä, että is it worth it? En mä tiedä. Äänentoisto on aika sillä lailla, että ton sais laittaa varmaan niin varmaankin sais tuon varmaan laittaa kaiuttimia, koska eihän noi ulkoiset kaiuttimet niinku, tai nää, mikä nää tässä niinku telkkarissa, niin ei ne niin tuota sitä kunnon melodista, kunnon soundia sillä, että en tiedä. Mutta itse asiassa tää tämmönen niinku tää Sony Bravia televisio, as you can see, niin tää on kyllä tämmönen ihan jees. Mutta sen mä sanon, että jos mennään tolle niinku tavalliselle digitaaliselle kanavalle, missä HD:ta, niin saatana, niin perkele. Mä sanon, että jumalauta, tää niin häviää sille vanhalle TV:lle, mitä tää häviää vanhalle TV:lle, mitä oli sillä niin tavallisella mutta tää nyt tämmönen nyt sitten tämmönen uusi televisio ja Sony Bravia tietenkin. Ja kyllä se nyt ihan niin hyvin tossa näkyy, että ei mitään sillä niin kuin sitä käden laittaa tälläin näin, niin tää on ihan jees. Ja mä mietin aluksi, että olisiko se 55 tuumaa sitten, olisiko se ollut liikaa sitten, saatan, se olisi tullut tänne asti, mutta mä päädyin sitten, tää on 48 tuumanen. 48 tuumanen tämä on tässä. Ja kyllä se nyt, kyllä tulla nyt varmaan ihan toimeen tulla, että kyllä se siinä nyt on. Kyllä mä tyytyväinen on tähän, että näin, ei siinä mitään. Ja mä mietin noita 4K:ta, kun sitä tarjottiin sitä 4K:ta. Tähän ei toista kuin Full HD:ta, niin mä mietin, että olisiko se pitänyt olla 4K vai 8K vai mikäkö. Mutta kun tää on vaan tää 1980 Sony Bravia ja mutta tää on, mä oon tyytyväinen tähän itse asiassa. Helvetin hieno TV ja se vaan on se, että jumalauta, että perkele, että ne on sitten niin ne on sitten jumalauta ne tavalliset digilähetykset, mitkä tulee, ne digilähetykset ja kanavat, jos ne HD:tä heitä, niin vittu, tässä on ihan paskempi kuva, niin kuin as I said, niin paskempi kuva kuin siinä vanhassa Samsungissa. Mutta tää on vitun hyvä. Tää on jees. Ja Sonylla mennään tietenkin. Of course. Totta kai. Sony. Ei mitään. Tämmönen päivitys, mun pitää varmaan
juoda vielä kaljaa kun jaksaa. Mutta ei mitään. Tämmönen. Morjens.